様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？いい？Be gone, fuck! It's almost finished. Two or three more things and we're in great shape. Oh shit. Here we go again. Yang pasti lah minggu depan.
Minä sanon lievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hiljaista laitaa. Salivili hipputta kuten hiljalle. Nuorille sanon, jota tukkee suusien ruppesin, terveellistä koomaus. Terveenä vielä se tukori on luusi ja meät sitä murjuus makkoomaan saa. Ei tätä paikkoa hellyys, haittako aktiva ja kukkii lajiasta laitaa. Salivili hipputta kuten hiljalle. You have been well trained by young apprentice. They will be no match.
Here, boy. Here, boy. Here, boy. A lot of damage. Got him. I am going to end this once and for all. Fire! Fire! Look at this dude. Wait till you see the. No! I'm going to end this once and for all.
ya subió la marea.